Tervetuloa myös selostamon puolesta erittäin suomalaisittain jännittävään Finlandia Topin viimeiseen päivään. Ja jää tanssin vapaa-tanssiin. Julian ja Matiaksen vapaa-tanssista nautimme ihan kohta, mutta sitä ennen jäälle lipuvat toiset suomalaiset, Jukka Orihara ja Juho Piri. He lähtevät tähän kauteen nyt uudella vapaa-ohjelmalla. Teemana merenneet ovat itse hyvin innoissaan tästä uudesta ohjelmasta. Uskon, että niin mekin. Musiikkia siis Ashley Serenalta ja Christopher Lordilta. Pyörivästä nostosta sitten suoraan pyörivään nostoon. Kolmen avustetun koreografisen hypähdyksen sarja. Esitetyn askelsarjan jälkeen tämä vapaa-tanssin erikoisuus, eli yhden jalan askelsarja. Tanssipiruetti. Koreografinen askelsarja poikki kentän. Sarja. Suoran linjan lyhyt nosto. Ja loppuu vielä tällainen koreografinen liuku, slaidi. Siinä lumottiin nyt sitten Jukka Orihara suomalais-japanilaisena Arielina melkeinpä. Kyllä.
Todella vaikuttava vapaa-ohjelma. Pidin itse todella paljon tästä. Näkyy, että pari itse rakastaa tätä ohjelmaa. He ovat kertoneet, että olisivat halunneet ottaa tämän ohjelman jo viime vuonna käyttöön, tämän teeman. He ovat siis tätä jo miettineet pidemmän aikaa, mutta jostain syystä tämä siirrettiin nyt sitten kaudella ja nyt vihdoin pääsevät esittämään tätä. Ja nyt välittyy kyllä todellinen tunteen palo. Eilisestä hiukan jäi rytmitanssissa Jukan energisyys vaivaamaan tietyllä tavalla, negatiivisella tavalla, että siellä mentiin jo hiukan liian nopeasti. Niin tässä nyt nähtiin sitä kaivattua rauhaa, ainakin minun silmiin. Olen samaa mieltä siitä, että on hyvä, että on energisyyttä, mutta sitten jos vaarana on, että se ekspressiivisyys menee niin yli, että siitä alkaa jo kärsiä tekniikka, niin silloin kannattaa ehkä pikkasen vääntää volyyminappia vasempaan suuntaan. Mutta siis toki helpompaa niin päin, kun sitten lisätä sitä valtavasti sinne sellaista, jota ei välttämättä ole olemassa. Et siinä mielessä he ovat siunattuja molemmat, että heillä on molemmilla tämmöinen ekspressiivinen lähestymistapa. Ja kun katsoo Jukan kasvoja esimerkiksi tuossa esityksen aikana, niin hän on siis todella läsnä. Kyllä, hän on valtavan upea esiintyjä ja niin kuin kertakaikkisen parin parhaat puolet tulee mielestäni tässä vapaa-ohjelmassa nyt esiin. Loistavat nostot, todella hienot sisäänmenot. Tämä ensimmäinen yhdistämänosto oli mielestäni äärimmäisen hieno. Saavuttikin tuon vaikeimman nelostason. Mitenkäs tämä toinen nosto, suoran linjan nosto? Pidin itse todella paljon tästä suoran linjan koreograafisesta nostosta. Siellä myös mielestäni ollaan näillä korkeimmilla tasoilla. Kyllä. Askel sarjoissa tekninen paneeli on ollut tiukka, niin kuin kuuluukin. Suomalaisilla aika hyviä askelsarjoja nähtiin tässä. Kokonaan erittäin mallikas vapaa tanssi. Hieno kokonaisuus ja hieno kauden toinen kilpailu. He olivat siis Bratislavassa hienosti neljänsiä ja nyt kaksi ehjää suoritusta. Hyvä pari. Hienoa. Nyt sitten jännitetään, että millaisia pisteitä Orihara Pirinen kerää tällä kauniilla vapaa-tanssillaan. Tämä pari on edustanut Suomea kerran Euroopan mestaruuskisoissa. Siitä on muutama vuosi aikaa. Silloin sijoitus 18. Nyt komeat pisteet 170, 17 kauden parhaat pisteet, yhteispisteet. Ja tällä hetkellä kilpailun ykköseksi. Juho and Jukka, first about the team, because I've understood that you've been thinking this mermaid theme for a longer time. So tell us, how is this free dance? How is it made? Tell us about the process. First, I think last season, beginning of last season, Juho brought this My Jolly Sailor Board music, and we really liked it, and we wanted. And the picture of the music was the mermaid, so we're like, okay, we can do mermaid program. But we had so many things going on. We couldn't make a new program last year. So we had really time to how we want to bring this program. And we were thinking, and I think I Googled about the sailor or something. And I found out the sailor eats human. And I'm like, okay, this is kind of matches me. And for Juho, because I always kind of get to excited about the program and everything, but she's very powerful. Yeah. This is very her, like she's very good in this character for sure. And we cannot remember mermaid themed program in Ice Dance, so I think it's something new that we are bringing to the ice, so we think that's great. Jatketaan Juho sinun kanssa suomeksi. Tänään selvästi paremmat pisteet kuin kauden avauksesta. Oletteko tyytyväisiä teidän suorituksiin kokonaisuudessaan täällä? No joo, etenkin tänään oli vapautunut ja semmoinen kontrolloitu kokonaissuoritus, että eilen totta kai kun oli se yllättävä kaatuminen siinä just ennen alkuasentoon siirtymistä, niin se vei vähän pasmoja sekaisin, mutta tänään tuntui, että oltiin koko ajan läsnä ja saatiin tehtyä semmoinen tosi rutiininomainen suoritus, niin ollaan kyllä tyytyväisiä, etenkin tämän päivän luisteluun.
Loistavaa, kiitos. Thank you. Kiitos. Lyhyt käännös vielä tästä teemasta, merenneitoteemasta. He ovat miettineet tätä tosiaan jo pidemmän aikaa. Ja tämä sopii Jukalle kuin nenä päähän. Tämä karakteri on juuri kuin hän. Ja nyt he vihdoin pystyivät toteuttamaan sen viime kaudeksi. Oli niin paljon kaikkia muita juttuja, että eivät ehtineet uutta vapaa-ohjelmaa tehdä. Mutta nyt ovat tyytyväisiä, että saavat esittää tämän teeman. Ja ajattelevat, että tämmöistä vähän aikaa jätän sisään esitetty, että he tuovat jälleen jotakin uutta. Finlandia Trofin vapaa tanssi jäätanssissa meneillään. Seuraava pari on sisaruspari. He tulevat Tšekeistä, 20- ja 23-vuotiaat jäätanssijat. Edustivat viime kaudella tšekkejä sekä olympialaisissa maailmanmestaruuskilpailussa että Euroopan mestaruuskilpailussa. Ovat luonnollisesti tšekkien mestarit. Ja tässä he ovat. He ovat siis Natalie Tašlerová ja Filip Tašler. Varsin erilaisia tunnelmia myös he tarjoavat tänään kuin eilen rytmitanssissa, jossa lattarirytmit veivät, ja tänään on huomattavasti rauhallisempi ja seesteisempi neliminuuttinen luvassa. 11. Euroopan mestaruus jäillä. Ensimmäinen nosto on yhdistelmänosto, eli ensin kaareva ja sitten kaareva toiseen suuntaan. Eli tällainen pitkä nosto, se on sallittu vaihtoehto, kestoltaan enintään 12 sekuntia. Tanssin erikoisuus on tämä yhden jalan askelsarja, jossa molemmat arvioidaan teknisen tuomariston toimesta erikseen heidän vaikeustasonsa, eli nainen saa oman vaikeustason ja mies omansa. Tulospalvelu sen kertookin tuossa. Pitkä litania tekstiä. Molemmille siis taso 2, kun ollaan jo nostossa. Se on paikallaan pyörivä nosto. Askelsarjassaan, josta siis vaikeustasoja ei anneta, vain laatupisteet tuomareiden toimesta. Twizzle-käännökset sarjassa.
Tähän loppuu vielä kaksi koreografista liikettä, eli tuo koreografinen twizzlin kaltainen ja sitten viimeiseksi tällainen piruetin tyylinen koreografinen liike. Näitä saa olla siis kolme näitä koreografisia liikkeitä kussakin ohjelmassa ja parit valitsevat kuuden joukosta, mitä haluavat tehdä. Ja uutena on tällaiset avustettavat hypähdykset, niiden kolmen sarja, ja sieltä sitten vähän niin kuin voi leipäpöydästä voi valita, että mitä haluaa esittää. Ja he nyt olivat valinneet tähän loppuun tuon piruetin kaltaisen. Aika vahva viesti ilmastonmuutosta vastaan. Kyllä, todella mielenkiintoinen ohjelma. Todella mielenkiintoinen ohjelma. Tšekkiläiset ovat lähteneet hakemaan nyt jotain täysin uutta. Vielä vaatii hiukan makustelua, mutta vaikuttava, ei siinä mitään. Matteo Zannin todella vakuuttava koreografia oli tässä. Max Richterin musiikki on aina hyvää ja tuota, voimakasta kerta kaikkiaan. Joo, pidin kyllä, ei mitään. Vaikea ohjelma. Ehkä hiukan olisin kaivannut nostoihin jotain uutta. Tuo on tietysti heidän tavaramerkkinsä, tuo ensimmäinen nosto ja tuo syvä taivutus Natali Tashlerovalta, joka tässä yhdistelmän nostossa. Heillä oli viime vuonnakin tämä sama kaarelta kaarelle tehtävä yhdistelmän nosto. Jotenkin sitä aina sitten kaipaisi pareilta jotain uutta, mutta ei voi valittaa. Jos sen osaa kerta hyvin, niin tehdään se. Pari on kyllä tasapainoinen. He ovat minusta jollain lailla parantaneet viime vuodesta, kypsyneet edelleen. Vähän sellainen juniorimainen fiilis jäi vielä viime vuonna, semmoinen vähän epätasainen, mutta nyt tämä oli erittäin voimakas, vahva, neliminuuttinen, musiikillisesti aika raskas ja vähän rankkakin. Vapaatanssihan vaatii sääntöjen mukaan musiikin tempon muutosta, jonka tulee olla selkeä. Ja veikkaisinpa, että siellä on ainakin nyt tulospalvelukin, niin sen jo paljastaa, että muutama tuomari on äänestänyt tämän säännön rikkomisen puolesta, eli yhden pisteen vähennystä, ja siihen vaaditaan nyt sitten enemmistön. En usko, että sitä vähennystä tulee, mutta kuitenkin, että siellä pitäisi olla tempon muutos, ja sitä ei välttämättä ole. Se kieltämättä nyt kävi tässä mielessä. Seurasin koko ajan, kun tämä oli tietysti uusi ohjelma, niin sitä niin intensiivisesti sitä katsoo, mutta loppua kohden jäi miettimään, että tuliko sitä muutosta, eli tätä nyt itsekin jäin ihmettelemään. Tulospalvelu näyttäisi tällä hetkellä ainakin, että kolme tuomaristosta on ollut sitä mieltä, että tempovaihto ei ole ollut riittävän hyvä tai selkeä, sanotaan näin. Näitä kannattaa miettiä. Pisteet. 178-85. He kiilaavat nyt Orihara Pirisen edelle. Heillä oli eroa noin 4 pistettä suurin piirtein rytmitanssin jälkeen. Ja tuo ero kasvaa hieman. 178-85. Eroa nyt sitten reilut 8 pistettä. Mutta nyt ihanaa, suomalaisittain huikeaa jäätanssia luvassa. Eilisen rytmitanssin jälkeen upeasti kolmannelta sijalta tähän vapaatanssiin lähtevät nyt Suomen 27-vuotias Julia Turkkila ja 28-vuotias Matias Wärslös. Eilen oli lattari fiiliksissä. Hekin tietysti, niin kuin kaikki rytmitanssissa, ja tänään tulee jotain ihan muuta. Myös heiltä Franz Schubertin säveliä. Kuulemme impromptua ja myöskin pianosonaat. Ehkä vähän tällaista lyyrisempää tarjolla nyt.
ratkaisu. Juuri näin. jos eilen oli vielä vähän haastetta niissä lattarirytmeissä, niin tässä kyllä ei ollut minkäänlaista haastetta. Tämä oli aivan huikea neliminuuttinen ja jollain lailla ihan täydellinen tanssi. No niin, minäkin saan täällä nyt sitten sanat takaisin. Vedä henkeä ihan rauhassa, on ihan ok liikuttua. Itsekin tässä mietin, että en usko, että olen ehkä koskaan nähnyt heidän tanssivan näin kauniisti. Minä en ole koskaan nähnyt heidän tanssivan näin kauniisti, kun ja huippuparistahan tässä on ollut kyse jo monta vuotta. Tämä oli aivan mahtava. Tämä oli tämä, puhutaan alkukaudesta ja toistan tässä nyt jo toisena päivänä sanon mestariteos. Nyt oli kyllä tosi upea ohjelma. Pasquale Kärmelenko ja Massimo Scali ovat tehneet huikeaa työtä tämän parin kanssa. Jotain aivan uutta oli nyt lähdetty tähänkin hakemaan. Ikään kuin jo modernin tanssin liikekieltä, joka istui heille aivan upeasti. Jokaiseen tekniseen elementtiin he ovat tuoneet jotain uutta, kuten esimerkiksi tähän Twissel-sarjaan nämä huikeat kädet, uudet nostot, upeat. Ja tämä nosto erityisesti haluan mainita siksi, että tämä oli niin tarkasti tehty musiikin nyansseihin. Musiikki, joka ei ole ollenkaan helppoa. Klassisen musiikin tällaiset sonaatit eivät ole helppoja luistella. Ja jotenkin se sopii siis, tämä on niin täydellinen valinta tälle parille. Aivan. Ja missä vedämme molemmat henkeä yhtä aikaa. Ja missä kunnossa he ovat jo tässä kohtaa kautta. Heillä ei ole ollut helpoin valmistautuminen tähän kauteen. Matias Versus on ollut armeijan leivissä niin sanotusti kevään ja kesän, joten missään nimessä täydellistä ei ole ollut valmistautuminen. Valmentaja Maurizio Margaglio täällä elää täydellisesti mukana. Nyt on saatu kyllä huikea yhteistyö. On osuttu kyllä musiikkivalinnassa uudessa liikekielessä nappiin. Ja tämä on tämä heidän tavaramerkkinsä aivan mieletön. Nosto, siis niin mieletön härveli, että tuo yhdistelmä nosto kyllä. Terve vaan. Ja uutta sinnekin oli löydetty, pieniä uusia kikkoja. Ihailen sitä, että lähdetään joka kausi haastamaan itseään. Ja nämä koreografiset liikesarjat, nämä aivan fantastiset valinnat, mitä mieletöntä liikekieltä. Katsokaa tuota eläytymistä kuin höyhenet. Wow. Jonkinlainen vapautuminen heistä näkyy nyt olympiakauden jälkeen. Viime vuonna eivät valitettavasti päässeet edustamaan Suomea Euroopan mestaruuskilpailussa Julia Turkilan koronan takia. Mutta tänä vuonna Suomessa siis järjestetään kotikisat Euroopan mestaruuskilpailut tammikuussa täällä samaisessa hallissa. Jännittävä kilpailu on suomalaisilla pareilla tietysti, kumpi heistä sinne lähtee. Turkka Feslys, entiset ennätyspisteet 185 ja 19, ja kyllä vain kristallipalloni näytti tietävän oikein. 186,30 uudet ennätyspisteet, ja mikä on ollessa aivan loistavaa. Hyvä Suomi, hyvä Suomen jäätanssitiimi. Suuret onnittelut, kertakaikkisen hienoa. Julia Turkkila, Matias Feslys. Matias, sä oot käynyt armeijat ja kaikkia, jossain välissä te olette tämmöisen ohjelmankin tehneet. Mistä tämmöinen taideteos on syntynyt? No joo, tosiaan aika nopeasti MM-kisojen jälkeen lähdettiin jenkkeihin työstämään tätä. Ei ollut itse asiassa musiikkia ennen kuin, päivää ennen väsättiin se musiikki. Ja sitten Massimo Scali teki tämän upean koreografian meille. Ja ollaan käytetty häntä aiemminkin ja tykätty tosi paljon hänen työstään. Niin. Tässä oli paljon hienoja yksityiskohtia, mutta erityisesti kiinnitti huomiota noi omanperäiset, hienosti musiikkiin luistellut nostot. Kerro Julia niistä, miten te olette ne kehitelleet yhdessä koreografian kanssa. No joo, tämä musiikki on tosi inspiroiva ja yksinkertainen, ja haluttiin näyttää niissä nostoissa sitä, että ne on tosi musikaaliset ja yksinkertaiset ja linjakkaat, ja se on yksi meidän vahvuus, niin käytettiin sitä sitten niiden rakentamisessa. Pitkään mietti tuomaristopisteet, mutta loppujen lopuksi yhteispisteissä ennätyspisteet. Minkälaisia ajatuksia ne, Matias, herättää, kun tämä on teidän kauden ensimmäinen kilpailu? No, tosi hyvät ajatukset. Ei tuntunut vielä, että suoritus oli siinä kunnossa, mihin se pystytään tekemään. Ja että paljon on potentiaalia vielä nousta tuosta.
kyllä se kumminkin miellyttää tollanne, että niinku heti ekassa kisassa saadaan niinku ennätyspisteet. Ja nyt siirrytään seuraavaan pariin. Kaksi paria jäljellä tästä jännittävästä vapaa-tanssin kilpailusta täällä Finlandia Trofissa. Tämä pari sijoittui eilen rytmitanssin jälkeen toiselle sijalle. He ovat kokeneet 25-vuotias USA:n Katie Hawajek ja 29-vuotias Jean-Luc Baker. Ja 4,5 pistettä siis suomalaisia edellä rytmitanssin jälkeen.
Hyvin vähäileinen ja ehkä hiukan samanlainen liikekieli oli nyt myös USA:n Katyn Hawajakin ja Jean-Luc Bakerin vapaatanssissa kuin Suomen Julia Turkkila Matias Wärsloissilla. Tämä on nyt sitten näköjään lyyrinen vuosi tämä. Jäätanssista tulee aina tämmöinen jollain lailla muoti-ilmiö, eikä se ole millään pahalla sanottu, vaan jollain lailla parit tuntuvat valitsemaan saman kaltaisia musiikkia aina joka vuodelle. No, tänä vuonna on helppo ymmärtää, koska lattarirytmi on rytmitanssina. Halutaan jotain ihan muuta siihen vapaa-tanssiin ja aika moni valitsee nyt sitten tällaisen lyyrisen lähestymistapan. Tämä oli erittäin hyvä maailmanluokan tanssi. Mutta täytyy sanoa, että suomalaisten jälkeen mä jäin vähän kylmäksi. En tiedä, tuliko nyt isänmaallisuus mukaan tähän kuvaan, ja varmaan tulikin, mutta tämä oli hyvä. Tämä oli hyvä, todella hyvä, mutta jotenkin ajattelin, että Juliana Matiaksen tanssi oli erinomainen tänään. No se on just näin, että nyt ehkä peräkkäisyys tässä esityksissä teetti nyt sitten tämmöisen tunteen, että kyllä eli ihan vahvasti vielä tässä Julia ja Matiaksen tunnetilassa Jean-Lucin ja Caitlinin ajan, vaikka missään nimessä tämä ei ollut huono. Tämä oli mielestäni jopa yksi heidän parhaista. Ei nyt ehkä paras, mutta siis todella hyvin myös sopii heille tällainen hyvin yksinkertainen liikekieli. Kun he rauhoittavat kaiken ylimääräisen, niin sieltä tulee esille heidän taitavuutensa. Se, mikä sitten taas erottaa ehkä nyt, jos verrataan näitä kahta lyyristä tanssia toisiinsa, niin on se, että tämän USA-parin tekninen taituruus on vielä askeleen edellä, ihan aavistuksen verran. Siellä kaaret ovat pikkasen syvempiä ja he ovat tosi tarkkoja esimerkiksi askelsarjassa, josta saavat korkeamman tason kuin suomalaiset, vaikeustason nimenomaan, niin näillä se pieni ero syntyy. Mutta taiteellisella puolella taas kääntäisin kyllä tänään nappulat ja laittaisin rahani Turkkila Wärsloissin puolelle, mutta hyvin, hyvin samankaltaisia, mutta kuitenkin ihan erilaisia. Kyllä, tässä nyt sattui vaan niin mainiosti just peräkkäin kaksi niin samanlaista musiikillisesti ja koreografisesti tehtyä ohjelmaa, että oli ihan mukava päästä näitä jopa tällä lailla hiukan arvioimaan. Tässä tanssipiroitissa hiukan jäi häiritsemään tuo Katyn Hawajakin koukkupolvi tuossa ikkunaliuussa, niin pienikin hassu asia, mutta esteettisesti tärkeä. Ja sama itse asiassa, jos nyt ihan nyansseja haetaan tuossakin, niin nilkanojennus saisi olla ulospäin, mutta nämä on hyvin pieniä, hyvin pieniä. Tässä on maailmanluokan pari. He olivat olympialaisissa 11, muutaman sijaan suomalaisia edellä. Ja maailmanmestaruus sielläkin 8. Ja täällä sitten näitä tiimin jäseniä, he siis tulevat tuosta tällä hetkellä ehkä maailman kuuluisimmasta jäätanssikeskittymästä Montrealista, Kanadasta. Siellä tätä upeaa jäätanssin mekkaa siis pyörittävät Patrice Lawson, Roman Hagenauer sekä Marie-France Dupreuil. Ja siinä on siis Patrice Lawson istuu ylpeänä tietysti suojateistaan. jotka kannustavat samasta tiimistä treenaavaa seuraavaa paria, jonka näemme ihan kohta. Turkkila Wärslois siis johdossa. Anteeksi, kyllä juuri näin, 186-30. Veikkaisin, että nyt lähestytään jo 200 rajaa, että sen verran tuli niitä vaikeustasoja enemmän. Juuri näin, 197-45, eli kirkkaasti menevät suomalaisten edelle 11 pistettä ja rapiat päälle, siihen jää vielä eroa. USA ykköseksi, suomalaiset edelleen hienosti kakkosena, kun jäljellä on yksi pari. Jäätanssin, vapaatanssin jännitys tiivistyy, nimittäin jäljellä on enää yksi pari. Tämä on pari, joka johtaa rytmitanssin jälkeen. Ja nyt pukukin kertoo, mihin tunnelmiin ollaan menossa. He ovat siis Kanadan 30-vuotias Laurence Fournier-Beatrice sekä 33-vuotias Nikolai Sorensen. Todella pitkään yhdessä tanssineet. Ensin edustivat Tanskaa ja sitten vaihtavat edustusmaaksi Kanadan ja ovat olleet olympialaisissa viime keväänä 9. Näyttävä pari, joka vie meidät nyt espanjalaistunnelmiin. Thank you.
Jesse, sentään mikä jäätanssikilpailu, kuulkaa hyvät taitoluistelun ystävät. Olihan tämä nyt neliminuuttinen täyttä tuota taidetta. Ja tykitystä. Siinä ja sai, kyllä, siinä sai jopa Lorenz van Niebetrin mikä tämä kampaus, nuttura, aivan uuden värin tuossa viimeisessä koreografisessa sliding momentissa. Wow, mitä tunnetta. Täytyy sanoa, että nyt on jo tässä jäätanssikilpailussa nähty se, kuinka onnistuneita teemavalintoja on pareille löydetty. Ja vielä kun kyseessä on näin taidokas pari, joka on luistellut pitkään yhteen, olemme puhuneet useasti siitä, kuinka vaikea on ensin löytää se sama sisäinen rytmi molemmille. He ovat olleet niin pitkään yhdessä, että heillä se rytmi on todellakin olemassa, ollut jo pitkään. Ja jotenkin nyt sitten tämän olympialaisten jälkeisen vielä suurempaan kukkaan puhkeamisen, ainakin minä otan todella ilolla vastaan. Siis olihan, tässä oli joku tarina, sitä ei välttämättä tarvitse tietää, mikä se on, eikä ymmärtää, mutta siitä aistii tarinan, joka on heidän sisällään. He kertovat sitä tarinaa sillä liikkeellä. Ihan nerokas koreografia, siis aivan todella nerokas koreografia superia. Ja todella nerokas musiikin koostaminen. Itse ensin hiukan rupesin pelästymään tätä kappaleiden, niin kuin, siinä oli aika monta kappaletta valittu ja pätkitty. Ajattelin, että tuleeko tästä sillisalaattia? Loistavaa työtä, se oli yhteen punottu niin hienosti. Haluan tätä, aiempinakin vuosina olen nostanut sitä musiikin koostamisen taitoa, se ei ole itsestään selvää. Ja varsinkin molemmat hätkähdimme kyllä tässä selostamassa, kun sieltä yhtäkkiä tulivat Fyri Liisen sävellet kesken kaiken, sillä, että mikä tämä nyt on, mutta aivan loistava mauste. Ja tämä lopun koreografinen askelsarja, siis tämä flamenco-hetki, ihan siis superhyvin tehty. Ja uskon, että siinä, kun he tulevat tuomareita kohti sillä aurallaan ja voimallaan, niin ei siinä ei kukaan hengitä. Ja siitä tässä on kyse. Täytyy pystyä naulitsemaan sekä tuomaristo että yleisö sillä tavalla, että täällä juuri uskaltaa hengittää. Kyseessä on siis todella näyttävä pari, todella intensiivisellä esiintymisvarmuudella boostettu pari. Ja täytyy vielä mainita se olympiadin jälkeinen kausi. Onko nyt niin, että ei tarvitse yrittää liikaa? Pareista on löytynyt jonkinnäköinen rentous, itseluottamus, vahvuus. Upeita ohjelmia. Komea. Todella, todella komea. Ja siis vielä siis, vaikka tämä ei ole muotinäytös, niin sanon, tuo asukokonaisuus molemmilla ihan loistava. Upea. Saa olla Patrice Luzon tyytyväinen. Ykkössiä ja kakkossia, siis näin ennustaisin, että he menevät kärkeen. Ja näinhän tapahtuukin. 203,76. Heidän ennätyspisteensä ovat juuri ylittyneet. He ovat tehneet oman uuden kokonaispisteennätyksensä. Lorenz van Niebetri, Nikolai Sørensen, Kanada. Tällä kertaa vuoden 2022 Finlandia Tofin jäätanssin voittaja. Well, congratulations. That was like piece of art in 4 minutes. Tell us the story behind this free dance and especially the music. It's quite interesting. It all came up at the beginning of the season with our coach and choreographer Marie-France, who kind of found that piece of music. We sat down in a meeting with her and she played this music. And Laurence looks at me and I look at Laurence. And we were both like, I think it's been like 5 years Laurence has tried to find a way to skate on it, but it's tricky because it's so like, it's a little bit particular. But then finally, you know, when the two worlds collided and Marie said, this is what we're doing, we were so happy and just, yeah. So this, sorry. the whole kind of plot and story goes about like, we're playing some Love in the Desert. We touch that small Western side with, I would say, like a Mexican twist. Yeah. And we really enjoy playing those characters. Yeah. I can see that. A new PB. It's the beginning of the season. Yeah, how do you like the scores? I love it. I mean, I think, you know, whenever you beat yourself, that's all you can really ask for. That's what we strive and train for every day. You know, to really do better than what we did last time. And so
Just coming here to Finland is an extreme pleasure, and even more so with personal bests. Yeah, we have really high goals this season, so I think that was a great kickstart, and we're very happy about what we did. Yeah. What is the main goal for the season? So we really want, you know, I mean, we're focusing all around trying this year to really have fun and knowing and being okay with also saying out loud that you want to win everywhere you go. Was definitely the goal here, come here and win. And also, you know, we have 2 Grand Prix. We are going to France and Japan after this. And we have some really good competitors there that were both ahead of us at Worlds last year. But the goal is to win both Grand Prix. And so, you know. To be at the on the podium at Worlds. Yeah. Sounds good. Thank you very much. Thank you so much. Thanks. Mistähän päästä tätä lähtisi kääntämään? No ensinnäkin se, että he uskaltavat ääneen sanoa, että mihin hyvänsä menevätkin, niin haluavat voittaa kilpailun. Heillä on 2 Grand Prix-kisaa tulossa, haluavat voittaa, ne halusivat ehdottomasti voittaa täällä. Haluavat MM-kisoissa olla mitaleilla. Ohjelma musiikista sen verran, että he istuivat koreografin kanssa alas ja kuulivat tämä ja olivat, että nyt on oikea hetki tarttua. Tähän ei helpoin mahdollinen tarina taustalla liittyy autiomaahan, rakkaustarinaan. Ehkä siinä on pieni meksikolainen twisti ja rakastavat olla noissa rooleissa, rakastavat tuota tarinaa, minkä tuo ohjelma välittää. Ovat totta kai tyytyväisiä suorituksensa täällä. Kauden avauksessa ennätyspisteet, niin eipä siinä kai voi muuta kuin taputtaa itseään selkää. Komea tulosluettelo vielä tässä kertaalleen. Ja hei, pronssia Suomeen. Upeaa. Julia Turkkila, Matias Värsys tekivät upean avauskilpailunsa täällä Finlandia Trofissa sijoittuen 3. Myös toisen suomalaisen parin Jukka Oriharan Juho Pirisen upea luistelu 6. sijalle pisteen 177. Olipahan hyvä jää tässä kisa. Nyt vielä odotetaan naisten kisaa. Näin tehdään.